学生们的一点都没有，我感觉好啊，还是有点高。我记得是班级老师，下午又要上课。这个，对，这个，男生，男生，ruumista on paljon kivempaa kahdesta. Näikö se? Näin. Koska saa isommat ruumit. Tää on sisämmäs korkeaa. Tää on tietysti pienemmät. Mä vaan sähän. Mä ajoin kyllä sua aikaisemmin. Mä en oo sillä tavalla. Mä näin se kyllä mun naaman edessä! Nyt ainakin. Ei koskaan kentä hypätä. Koska se ei auta yhtään mitään. No kuinka? Mä voin sulla sillä. Sä meni just sain aseen, eikö niin? Mutta turhaa. Sä oot nauraa. Pahoo! Ei ikinä kannata hypätä kentässä. Se näin viimeistä. Toivon sinun. Oho. Se tuosta nyt viimeistä. Upload. Vetikö lähellä? Mä näin sen. Menikö just kun Peppu meni? Niin, nyt tuli ihan. Vetikö lähellä? Tuli! Kyllä. Mäkin ihan piipillä. Ai minä tulee nyt aivan taaksepäin. Vetää läheltä vai mitä? Miten? Nyt se kääntyy. Ei kääntynyt. Mä ammuin sen siinä. Mikä sana siitä yhdistyy? Mitä sinun lappii? Mä ajattelin, kun se olisi tullut vielä hevonen. Jaha, menee lappii. Niin. Jos se menee muuten läpi, niin niiden pitää mennä nuo autojen läpi. Thank you.
Ja ei kun mä koitin ampua sua tuolta alhaalta tistaa. Nyt tahtoo tulla asia. Se veti läheltä. Mä vaan menin pois siitä, mä en halunnut, että tuhoutuvat. Se on haluaisi, että toinen tuhoutuu. Koska mä vaan, mä oon sua yhä luokan, ei se paljon voi olla. Huija! Näetkö sä? Näin. Näetkö itse puhuu? Näin. Ja osuutko sinne? Ui, näkyykö? Näkyy. Täytyy sinun tosi palosäteen kohdalla. Sinne näkee paras, jos on ala. Koti läheltä.